No minullahan oli huoltoasematausta öljy-yhtiön palveluksessa. Olin kymmenkunta vuotta ja siinä heräs, olin toimistohoitaja, että huoltoasemahan olisi hyvä bisnis, että minun pitäisi saada siihen. Ja minä olin poikamies, sanoin sitten esimiehet, että ei poikamielle anneta asemaa, että me ensin naimisiin ja vaamo hoitaa baaria ja sinä myyt bensaa. Ja, mutta jos sua homma kiinnostaa, niin ruvetaan kouluttaa sua tälle alalle. Ja mulla oli sitten huoltoasema-alalle 10 vuoden koulutus eri tehtävissä Shellillä ja viimein mä sain sitten huoltoaseman. Mun vakanssi oli piiripäällikkö. Oltiin vasta mennyt naimisiin Oulussa vuonna 1966. Siellä avautui sitten vuonna 1967 Rovaniemellä semmoinen iso asema ja siihen ei sitten löytäneet Rovaniemeltä tekijää ja minä onnistun pääsemään sinne. Tämä oli vuonna 1967, sain puhuttua vaimon mukaan ja se oli vuonna 1972, niin mä sain sitten vaihtua öljy-yhtiö, sain 2 Esso-asemaa ja mä pidin sitä, mä olin siihen saanut koulutuksen ja olin mielestäni ala-ammattilainen, mutta se ei tyydyttänyt minua. Mä hakailen siinä, lisättiin se huoltoaseman yhteyteen autovuokroon, mä saatiin Europcarin edustus ja sitten hirsitalon myynti ja mulla oli sitten toimintaa aika paljon. Samoihin aikoihin vuonna 1972 tuli ruotsalaisen käppi asuntovaunun edustaja, siinä vaihtui Jyväskylässä myyjä ja mulle tarjottiin sitä, mutta mun täytyy kieltää se, koska mun rahat oli siinä kahdessa huoltoasemassa ja ei ollut taloudellisia mahdollisuuksia. Mutta kuitenkin se kipinä jäi taas elämään ja vuoden päästä tuli uudelleen tapetille, ne otti käpiltä edustuksen yhteyttä, että mitenkä nyt. Ja me päätettiin kokeilla ja otettiin siihen huoltoaseman yhteyteen. Sen toiminimi oli Jyväskylän autohuolto Kyy. Tämä Kyy oli vaimo ja otettiin se käpien edustus ja sitä myytiin vuosi. Silloin sattui erittäin hankalia taloudellisia. Tuli muun muassa semmoinen tuontitalletus. Valtiolle piti maksaa 20% tuonnin arvosta ja eli se vaunu maksoi enemmän kuin hintalappu, niin ostaessa siihen ja oli pitänyt heti maksaa. Niin tästä alkoi se kuitenkin homma. Minä yksin möin illat niitä ja siihen aikaan ei ollut. Täällä oli Soliferin myyjä ja minä aloitin käpillä. Ja kuluja kun ei ollut, kun mä sen huoltoaseman yhteydessä illalla möin. Tätä jatkui, sitten saatiin lisää edustuksia ja ostettiin vaunuja, mitä saatiin, niin 70. Niitä meni noin 30-50 vaunua vuodessa. Se oli hyvin pientä, mutta mä tunsin kaikki vaunuomistajat Keski-Suomessa ja huoltoa opeteltiin. Käppi opetti minut tekemään vaunuhuoltoa, kun mulla oli huoltoasema, niin sen esimiehen kanssa käytiin Ruotsissa huoltokurssit ja me alusta alkaen lähdettiin siitä, että minkä myyn sen myös huollon, eli paneuduttiin tähän jälkimarkkinointiin. Kafilla oli, siellä oli joku vuosi sitten perustettu kotimainen kafitehdas ja sillä oli edustaja Jyväskylässä, mutta niillä sitten tuli vaikeuksia, että se avautui tämä kafin edustus ja mulle tarjottiin sitä ja siinä vaiheessa meille tuli sitten ensimmäinen myyntimies tähän vuonna 1981, joka sitten myöhemmin tuli pitkäaikainen myyntipäällikkö, Olavi Koskinen oli hänen nimi. Niin tästä alkoi, Kafilla oli paremmat näytönveheehdot ja sitten sillä oli osamaksukauppa. Sitä ennen, kun asiakalla ei ollut kokonaan maksu, niin minä puhuin hänelle pankista lainan ja vaunu oli Jyväskaravanin nimissä ja asiakas sai vaunun. Semmoista oli 5 vuotta tämä osamaksukauppa, eli se oli hyvin hankala. Piti vain rahamiesten kanssa tehdä, mutta kun kafi tuli, niin siellä oli hyvät osamaksuehdot ja siitä repesi tämä
tämä vaunukauppa lähti menemään. Samaan aikaan, kun huoltoaseman hommat väheni, niin meille tarjottiin Kuopiossa Kafi-edustusta. Ja se oli semmoinen, se oli yhden miehen firma, Savokaravan oli sen nimi, mutta me Jyväskylästä käytiin. Siinä oli tämä myyntipäällikkö Koskinen ja mökinmyyjä Keränen ja minä kolmantena, niin kerta viikkoon vietiin Kuopioon vaunuja ja oltiin siellä yötä, tuurattiin se kaverin vapaapäivät ja asuttiin Kafi-nimisessä vaunussa siinä pihassa. Ja talvipakkanen siihen aikaan oli aika kylmiä, talvi jopa 30 astetta. Ja siinä herästä sitä uskalti myydä, kun oli itse asunut vaunussa ja se oli niin lämmin, että ei tarvinnut peittoa muuta kuin päivä peitolla tarjottiin ja ulkona oli 30 astetta. Että tämä oli semmoinen henkilökohtainen, uskalti sitten puhua asiakkaalle, että kyllä näillä voi talvellakin asua. Ja menestyksen salaisuus on yksi tekijä, on se raaka ja ahkera työ. Minä olen tehnyt noin 40 vuotta tuommoista 60-tuntista viikkoaikaa, siis ollut paljon pois kotoa. Sitten toinen vaihtoehto, että mulla siunaantui semmoinen vaimo, hänellä on ekonomikoulutus, joka hoiti kirjanpidon. Ja sitten kolmas oli, saatiin hyviä henkilöitä, henkilökunta, jotka oli viisaampia kuin yrittäjä. Ja neljäs voi olla, että meillä on, minä olen tosiaan köyhistä olosta lähtenyt, niin ollut semmoinen, että rahan käyttö on ollut hallinnassa, että laskut on maksettu vaikka vekseleillä, niin kassa-alennus on otettu niin kauan kuin minä olen nyt saatu sinne viimeisen viivan alle se 2% koko 40 vuoden aikaan. Se on yksi. Ja sitten kolmas, että me on eletty niin kuin normaalisti. Meillä ei ole kesämökkiä pohjoissa eikä etelässä. Että oma kotitalo on ollut ja lapsia on siunaantunut kaikkiaan 7. Ja tästä on 5 poikaa ja 2 tyttöä. Ja nämä ovat sitten pienestä alkaen juurtuneet tähän. Että ne on tänäkin päivänä 45 vuotta sitten niin tässä firmassa töissä.